Taaleri julkaisi tänään kolmannen kvartaalin tuloksen ja mulla on täällä numeroita ja muita olennaisia asioita kommentoimassa yhtiön toimitusjohtaja Peter Ramsay. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Lähdetään liikkeelle vaikka, jos ihan alkuun vedät semmoisen lyhyen ja ytimekkään yhteenvedon tuosta kolmannen kvartaalin tuloksesta, niin mennään sitten sen jälkeen tarkemmin noihin aiheisiin. Selvä. Eli tuloksellisesti vuosineljännes oli hyvä. Me tuloutettiin tästä meidän hankekehitysportfoliosta 8,3 miljoonaa euroa. Tämä hankekehitysportfolio oli myyty jo kesäkuussa 2023, mutta siinä oli tämmöinen lisäansainnan mahdollisuus. Eli tuloksellisesti hyvä. Ehkä alla olevassa liiketoiminnoissa niin vielä on semmoista kankeutta siinä varainkeruumarkkinassa ja joskin me ollaan saatu lisää rahaa siihen meidän SolarWind 3 rahastoon, niin vielä niin kuin toivoa olisi siitä, että markkina paranisi ensi vuoden alkupuolella entisestään. Otetaan alkukäsittelyyn tämä hankeportfolion tuotto. Tämä kuitenkin oli merkittävä komponentti tässä kvartaalilla, niin käytkö läpi vielä sen logiikan, että minkä takia tämmöinen nyt kirjattiin? Joo, siis silloin kun se myytiin se hankekehitysportfolio, niin me kirjattiin siitä tosiaan vähän isompi, mutta saman suuruusluokan olevan tuoton. Ja silloin siinä laitettiin tiettyjä virstanpylväitä, eli tiettyjä vaatimuksia sille, että saadaan lisäansaintaa. Ja nyt me ollaan tultu siihen johtopäätökseen, että meidän virstanpylvät niin kun tullaan täyttämään, niin silloin me kirjataan tämä loppuosa siitä. Eli tämä on se logiikka tämän taustalla. Ja se hankekehitysportfolio, sehän on iso ja se on toimii tämän uuden rahaston ikään kuin raaka-aineena, eli sieltä sitten poimitaan niitä hankkeita, jotka lähdetään rakentamaan tämän rahaston varoilla, joita nyt kerätään. Ja tosiaan tämän rahaston osalta hankekehitysportfolion tuotot teille olivat tässä. Se on juuri näin. Mennään seuraavaksi SolarWind 3 myyntiin. Niin kuin sanoit, siellä on lisää pääomia tullut, lisää sitoumuksia saatu. Nyt ollaan 470 miljoonassa, jossa on vielä jonkun verran matkaa tuonne tavoitekoko eli 700 miljoonaa, niin vieläkö te uskotte, että ensi kesän mennessä tähän tavoitekokoon päästään? Joo, meillä on tosiaan 9 kuukautta vielä aikaa tuosta kvartaalin lopusta kerätä tätä rahaa. Tämä on ollut hitaampi prosessi kyllä kuin mitä ehkä ajatella saattoi silloin, kun lähdettiin tähän. Tosin markkina niin kuin happani, eli korot nousi ja saatiin nähdä ennätyksellisen pitkiä tämmöisiä varainkerusyklejä. Tavoite on aina tavoite, siitähän voidaan ylittää tai alittaa, mutta kyllähän meidän niin kuin ajatus siinä on ollut se, että se tavoite pysyy samana. Se sitten tietysti kristalloituu tuossa kevään aikana, että miten sille käy, päästäänkö me ihan siihen. Mutta ehkä pidetään se lippu korkealla ja toivotaan, että nämä konvertoituu nämä due diligence-prosessit sitten sitoumuksiin siihen. Niin onko täällä edelleen niin kuin asiakkaiden päätöksenteossa hitautta, minkä takia tämä varainkeruu on edelleen sujunut alkuperäistä aikataulua hitaammin? No en mä tiedä, onko se niin kuin siinä päätöksentekoprosessit me kyllä tunnetaan aika hyvin ja tiedetään, miten ne etenee, mutta ehkä siinä on myös ollut sitä, että kun me katsotaan sitä koko varainkeruumarkkinaa, niin se, että ei tule palautuksia sijoittajille, niin siinä on ehkä sitten tavallaan tullut semmoinen viive, että sä haluat kuitenkin tasapainottaa sitä salkkua ja sä et voi ylikomittoitua, eli sulla pitää niin kuin olla näkymä siihen, että myös palautuksia tulee. Niitä ei ole tullut samassa mittakaavassa kuin aikaisemmin. Tämä on ehkä saattanut viivästyttää, mutta muuten ne prosessit on aika lailla samat, ne ei ole muuttuneet miksikään. Sijoitustoiminta on kuitenkin SolarWindissä alkanut jo, niin minkälaisia kohteita sinne on ensimmäiseksi salkkuun poimittu? No mä voin mainita kaksi, siis toinen on, mehän julkistettiinkin Serbiassa tämä Chibuk 2, 150 megawatin tuulipuisto vihittiin nyt, tai siis se tavallaan rahoituspaketti saatiin valmiiksi ja sitten sitä ruvetaan rakentaa. Toinen on tuolla Lempäälässä, meillä on tämmöinen energiavarastointiratkaisu olemassa, se on 30 megawattin, niin se on toinen, joka on ollut rakenteella jo pitkään ja toivon mukaan tulee käyttöön tässä loppuvuodessa. No muiden pääomarahastojen osalta totesitte, että tämä Venture Capital-rahasto, mitä olette tässä alkuvuonna suunnitelleet ja toimintaa tai varainkeruuta pikkuhiljaa valmistelleet, niin nyt ilmoititte, että tämä on kuopattu. Niin onko syynä nyt se, että rahastolle ei vain yksinkertaisesti riittänyt tarpeeksi kysyntää? Joo, no siis meidän ajatus oli se, että me saataisiin siihen hyvä ankkurisijoittaja ja sen turvin sitten saataisiin kriittistä massaa ja voitaisiin tavallaan jatkaa sitä varainkeruuta, mutta en tiedä, onko se markkinatilanteesta johtuen
nyt ei ollut kypsä aika saada siihen tarpeeksi hyvät ankkurisijoittajat, niin sitten me päätettiin, että me käytetään ne voimavarat sitten johonkin muuhun. Oltaisiin tosi mielellämme niin kuin tultu sille, mutta pitää nyt tietysti tosiasia todeta, että ainahan ei kaikki nämä pääomarahastohankkeet niin kuin mene maaliin. Se ei tee niistä sinänsä huonoja, mutta tässä kohtaa todettiin vain, että aiotaan käyttää ne resurssit tuohon bioliiketoimintaan noin muuten. Mutta joo, tosiaan päätettiin, että sitä hanketta ei enää edistetä. Mitäs kiinteistöpuolella tällä hetkellä tapahtuu? Teillä on kuitenkin siellä jotain rekrytointeja tehty, niin mitä siellä on viimeisen kvartaalin tai viimeisen puolen vuoden aikana nyt tehty? Joo, no totta kai ensinnäkin niin osa näistä on korvausrekryjä, mutta mun mielestä meillä on hyvä tiimi siellä nyt. Niillä on todella hyvää niin kuin sijoitusosaamista, sitä me haluttiin siinä vahvistaa. Ainahan näissä liiketoiminnoissa edistetään olemassa olevia hankkeita ja olemassa olevaa portfoliota. Se koskee kaikkia näitä meidän liiketoimintoja. Että ainahan se ei niin kuin ulospäin ehkä näy sillä tavalla, mutta eli siellä kyllä tekemistä riittää. Mutta se, mitä niin kuin, yritetään tässä saada tosiaan aikaiseksi, mehän on puhuttu niistä mandaateista ja sitten rahastosta, että saadaan uusi rahasto pystyyn, niin sitä ollaan valmisteltu. Viimeinen kysymys Garantiasta. Siellä korvausmäärät oli pikkasen nousussa nyt alkuvuoteen nähden, niin miltä se tavallaan riskiasema siellä näyttää? Että onko odotettavissa korvausmäärien kasvua? Nyt kuitenkin täytyy muistaa, että työttömyysluvuthan on Suomessa tässä edelleen jatkanut nousussa, niin nyt puhuttiin, että se on yrityspuolelta tullut, mutta voidaanko odottaa, että myös siellä asuntolainojen puolella alkaisi riskit jossain vaiheessa näkyvään myöskin luvuissa? Joo, toi on todella hyvä kysymys ja siis mehän seurataan sitä tietysti tosi tarkkaan. Toki pitää muistaa, että tämä niin kuin kurinalaisuus näiden takausten myöntämisessä, sehän on ollut läpi tämän niin kuin Garantian asuntolainatakaushistorian niin hyvä ja olet oikeassa siinä, että kyllähän työttömyys ja sitten tämä niin kuin korkojen tasomuutokset, ne on semmoisia, jotka vaikuttaa aina tähän asuntolainamarkkinaan, mutta toistaiseksi niin sanotaan näin, että ei ole niin kuin, mehän nähdään ja niin kuin kuitenkin seurataan sitä, niin ehkä meilläkin on ollut oletus siitä, että ne vois nousta vielä vähän enemmänkin, mitä ne on tehneet. Että siinä mielessä niin tämä on niin kuin ihan, sanoisiko, hyvällä mallilla. Varmasti on niin, että jos tulisi semmoinen pitkäaikainen niin kuin työttömyyden nousu ja vaikka korot pysyiskin kohtalaisen matalalla, mutta sulla on niin kuin asuntovelallisten kannalta niin tulee sitä painetta lisää, niin varmasti silloin voisi näkyä suurempina numeroina. Mutta nythän me on nähty, että tässä on kuitenkin ollut tämmöinen tietyn tyyppinen sykli, eli sulla korot nousi, työttömyys hitaasti noussut, niin tämä ei ole nyt johtanut suurempaan tällä haavaa. Ja sitten tietysti sehän vanhenee myös se alla oleva salkku, eli kun niitä tehdään, niitä asuntolainatakauksia, ne on aika pitkäjänteisiä, niin totta kai jokainen vuosi kun menee, niin siellä on sitten se niin kuin kanta vanhenee ikään kuin, ja jos siellä on lyhennyksiä tehty, niin sitten ehkä se riskikin on pienentynyt meihin päin nähden. Että sekin on niin kuin hyvä muistaa, että se kaikkihan ei ole niin kuin, kaikki riski ei otettu sisään tänä vuonna, vaan siinä on sitä häntää, jota sitten tavallaan myös peilataan. Ja siinä mielessä voisi sanoa, että ehkä se on just semmoinen tekijä, joka sitten on omalta osaltaan sit johtanut siihen, että ne riskit on realisoituneet pienempinä. Hyvä näin, mutta näistähän aina tulee uusia datapisteitä ja opitaan. Kiitos paljon haastattelusta ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitos.